Morjesta pöytään kaikille. Lahden Mukkulan rannassa on Summer of Festarit. Me tultiin piristää teidän päivää. Me startetaan ne festarit nimittäin tänään tässä metrovaunussa. Ja koska me ollaan näin oudossa paikassa, niin musta olisi siisti testata silleen, että mitenkä jengi lopettaa esimerkiksi sen lehden lukemisen ja rupeaa nostaa käsiä ilmaan. Voidaan tehdä tämmösiä ihan perusharjoituksia silleen, että mä huudan ekaksi ja sitten katsotaan, että miten te osaatte toistaa. Wow, wow. Whoa! Come on, alright! Whoa! Summer up! Lahden Mukkulan rannassa! Hyvät naiset ja herrat, tänne tuossa seuraavaksi esiintymään Aste ja Apinalauma. Ei kannata poistua vielä tässä vaiheessa. Mutta jos on pakko, niin saa. Saan poistua! Kiitos. Tää piristi ihmeesti. Kiitos teille. Oi, mä kuulin, että täällä on bileet.